Moro! Tänään olisi vertailussa pari remmiahdinta. Eiköhän tsekata näitä vähän tarkemmin. No joo, eli tässä on Aisin AMR 500. 500 kuutiosenttimetrinen tuotoltaan remmiahi. Eli tää liikuttaa sen 0,5 litraa ilmaa yhdellä täydellä pyöräytyksellä. Ja tässä vieressä meillä on Eatonin M62 remmiahdi magneettikytkimellä. Tämä on 1000 kuutiosenttimetrinen eli litranen. Eikä tätä pyöräyttää niin liikkuu litran verran ilmaa. Eli tämä on siis tuplasti isompi kuin tämä. Ei käytännössä tuplasti enemmän tehoa. Tää ainakin niin voisi ajatella teoriassa. Mutta ainakin tuplasti enemmän ahtoja. Tää onkin teoriaa. No juu, katsellaan näitä vähän tästä. Elikkäs tää oli Japanista peräisin. Ainakin jossain Nissanissa tää oli ja en muista oliko jossain Subarussakin. Jossain kohtuu pienimoottorisessa autossa. Ja tämä on Mersun, tää lukeekin. Tää on Mersusta. Tää oli C230K, eli kompressor. Semmonen remmiahdettu peli. Tää on siitä peräsi. Oliko se nyt 2 litranen sitten? Ja olikohan tämä jostain? Olikohan se 1/4 tai joku semmonen se moottorikoko. Eli tämä on siis huomattavasti isommasta moottorista peräisin. Ja sen takia pitää tuottoakin olla. No joo, mutta mittaillaan näitä nyt vähän. Näillähän nyt jonkun verran tietenkin on koko ero, kun täällä on nämä roottorit. Tietysti no näissä on niinku aika sama tämä niinku halkasia kun miettii näillä roottoreilla varmaan. Tää on semmonen 14 senttiä ja tämä on no aika lailla justiin se 14 senttiä kans, niin täällä on hyvin saman kokoiset nämä roottorit sisällä. Eli tämän pitää käytännössä olla puolet pisempi vaan, että se pystyy liikuttamaan saman verran ilmaa. Niin tämähän on tosi kapea tämä. Kun miettii, niin tämä on varmaan, jos se olisi vaikka tuon 7 senttiä, niin tämä pitäisi olla 14 senttiä. Ja sen muuten aika lailla pitää paikkansa. Vertaan näitä lähtöjä. Tässä on olisikohan näin 3,5 senttiä. Aika lailla. Vähän vajaa. 3,5 senttiä.
Ja tässä Eatonissa on täällä lähempänä 5 senttiä. Otetaanpas tuolta. No, täällä on semmoinen 4,5 senttiä. Eli täällä pitää olla isommat ahtoputkikin sitten tällä Eatonilla jo. M62 on se mallimerkki. Ja tässä on tosiaan tää magneettinen kytki. Eli tällä vaan pistää 12 volttia, niin lähtee tää remmiahi ahtamaan ilmaa. Ja tässä on tosiaan aivan tämmönen kiinteä. Tässä ei oo tuommoista ominaisuutta tässä Aisinissa. AMR 500. Mutta kun tässä on tämä magneettikytki, niin tämä tarvitsee kaverikseen tämmösen bypass-venttiili. Eli kun tämähän ei pyöri ollenkaan, eli ilma menee tämän kautta sitten silloin kun tämä ei pyöri. Tää remmiahi, niin pitää tämän saa toteutettua tänne jotenkin. Se menee varmaan niin kuin näistä. Tuolta on mennyt ja jotenkin tuonne sitten. Eikä se on tää vaan ohittanut tää remmiahtimen alun perin. Jollakin tavalla. Mutta tämmönen toimii kyllä ilmankin sitten. En tiedä miten hyvin toimii, mutta kyllä siihenkin tämmösen voisi jotenkin laittaa. Tuskin sitä haittaa ainakaan olisi. Mutta on näistä nyt vähän mittoja vielä. Elikkä tässä on pituutta tällä on tommonen 29 senttiä aika lailla. Ja leveyttä löytyy semmonen 19 senttiä suurin piirtein. Katsotaan vielä tämä näinpä, että mitä tämä näyttää. Semmonen 13 senttiä. Sitten mittaillaanpas tätä. Tällä on leveyttä. Tai onko se vielä, että tää nyt on se pituus, niin 18 senttiä. Leveys on semmonen reilu 20,5 senttiä, 21 senttiä. Katsotaan vielä tämä mitta. Tää on tuo laippojen väli. Semmonen 13 senttiä, eli justiin sama levyinen kuin tämä. Ja tämä on näiden laippojen kanssa sitten semmonen 21-22 senttiä. Eli tämä on niinku käytännössä se suuri ero näiden välillä on tää pituus. Eli tässä on puolet lyhkäisemmät nämä roottorit kun vertaa. Täällä on puolet pisemmät. Ja sen takia tässä on se
tuottokin puolet isompi sitten. Ja tämmösiä tosi ihan hyviä tämmöseen diy-käyttöön. Do it yourself. Katsotaan, jos sais kuntoon tää asennettua jossain vaiheessa. Mulla siellä nyt ei oo mitään tällä hetkellä. Mä otin pois, kun siellä oli vähän teknisiä murheita. Tässä vähän aikaa sitten. Niin. Sen takia ei oo nyt ahdettu. Täällä näkyy vielä näitä teknisiä tietoja. Tämä ihan mielenkiintoinen kapistus on kyllä tämä. Eiköhän me tällä jotain keksitä. Kyllä. No joo, palataan asiaan lähiaikoina. Morjens.